Odotapa Sami täällä, niin minä menen joulupukkia vastaan. Tää on kyllä eilen työtä. No. Ei joulupukki, tuus tänne käy. Tule tänne kuule. Otatko pikku ryypä? Ei nyt pysty niin monta paikkaa. No mutta kyllähän se nyt kylmä tulee tässä jo, että otan pikku ryypä. No jos mä nyt pikku. Sä voit pitää kysyä. Kiitos nyt, kiitos. No juu, mennäänpäs tuonne sisäpuolelle sitten, kun Sami siellä jo otti. No. Sami sieltä otti. Niin. Ho! Onkos täällä kilittäjä lapsia? Tulepas nyt joulupukki tuonne istumaan takareunaan. Oi. Ja tuonne takareunalle istumaan, että... Joo, kyllä oli niin raskas matka Petterillekin taas tänä jouluna, että Saamilla piti loppumatka tulla. Se on niin raskasta vetää, kun ei oo luntakaan eikä... Teillähän on kyllä komia joulukuusi täällä tänään. On kyllä. Ruotsista haettiin. Joo. Sami, mitäs mies? Sami! Häh? Kuulokkeet pois korvasta. Joo. Mitäs Sami on tänä jouluna oikein hommailu? Ei oikein mitään. No, tulepas istumaan tänne pukin polvelle, niin saadaan vähän lähempää tuttavuutta. Voi vitus! Kuule poikaa! Sä menet nyt istumaan sinne pukin polvelle, kun sä niin haluaa. Sinä saatanaa pistä pukille vasta. No joo. Mene! Joo. No, mitäs sinä Sami toivot tänä jouluna joululahjaksi? Nythän on jouluaatto. Aivan. Pukilla oli jäänyt ihan prismaduuni päälle. Joo, no. Otetaanpas nämä sinun joululahjasi nyt täältä. Oi voi, nyt on kuule käynyt niin, että pukilla on tullut pelkkä pullopussi mukaan, mutta... Et sä nyt niin kiltti oo ollutkaan, että olisit mitään tarvinnut. Niin, ajatus se on tärkein. Pitää nuorison sekin oppia. Joo. No mutta hyvää joulua sinulle Sami kuitenkin, vaikka ei joululahjoja nyt tullutkaan. Pukki varmaan nyt lähtee jatkamaan matkaa tässä mennessä. Joo, kyllä rasitus painaa tältä joululta kyllä. Nyt alkaa olla jo vähän vanhakin, että Joo, varmaan paras mennä korvatunturille tähän nukkumaan nyt. Terveisiä korvatunturille. Kyllä!